Nyt sitä sitten päätin lähteä juoksureeneihin, maastojuoksuharjoituksia tässä mukavalla maakuntapolulla. Täällä saa juoksenella nyt ihan rauhassa luonnon parissa kohennettaan kuntoon. Sitten syksy tässä vielä mennään täällä ja sitten kun tulee lunta maahan, niin sitten siirrytään juoksemaan tuonne isommille teille. Tänään nyt iski tällainen innostus päälle, kun tuolla 62-vuotias lenkkeilijä tuli. Oltiin pojan kanssa tuolla vaunulla kulkemassa Mannilan männikössä, niin minäkin sanoin, että kyllä minäkin rupean taas lenkkeilyä harrastamaan. No tänään nyt iski tää vimma, että pitää lähteä, niin tää on just sopivaa salomaa. Silloinhan se on mentävä, kun fiilis on sellainen, niin silloin mennään. Eiköhän tämä tästä ala. Pidetään paikat kunnossa. Kevyesti aloitetaan tää kevyellä maastojuoksulla. Niin. Jaksaa sitten treenata vuoden verran seuraavaan maratoniin. Tässä olisi tähtäämässä sitten se puolimaratoni juosta vuoden päästä taas. Ja ainakin alle 2 tunnin. Näillä näkymin semmoista.